Mikä on nimesi? Minä olen Markku. Munkin nimi on Markku. Millaistakaan tuolla oikeesti on? Kyllä mua niinku oikeesti mietityttää, että tapahtuukohan siellä jotain, mistä niinku tavallisille ihmisille ei kerrota. Ei, kattokaas tätä. Kattokaa mitä siellä lukee. Oi että. Mä pääsin sisälle ja siellä mulle annettiin nimikyltti. Sitten mut ohjattiin Markku-bussiin. Bussillinen täynnä Markkuja. Nyt on nuorempaakin Markkua. Joo. Matka kävi kohti Noormarkun paloasemaa, eli Markkuliiton perustamispaikkaa. Ja täällä meno alkoi mennä oudoksi. Me käytiin tutkimassa Markkujen avaruusalusta, josta jatkettiin Sir Markkuun. Sinne Markut oli tehnyt keittoa ja me kokoonnuttiin kaikki yhteen saliin. Anteeksi, mikä sun nimi on? Markku. Markkujen kutsuhuudot raiku ihan jatkuvasti. Sir! Täällä Ylimarkku palkitsi vuoden Markun ja uusimmat Markut aateloitiin jollain nimen Oravan häntä tikulla Sir Markuiksi. Mutta asiat meni vieläkin oudommiksi. Täällä oli nimittäin myynnissä Markku-makkaraa. Jopa ulkopuoliset arvosti meitä Markkuja. Onneksi olkoon, että oot Markku. Kiitos, joo. Hieno. Suuri kunnia, joo. On todella suuri kunnia. Menohan täällä siis oli, markkumainen. Vaikka mä olin paljon muita Markkuja nuorempi, niin mut otettiin kaikkialla lämpimästi vastaan. On se vaan hienoa olla Markku.